Eetu Suni, huomenna vastassa IPV. Millä mietteellä ottelu? No hyvillä mietteillä. Hyvä peli alla Seinäjoella. Ja, nyt on ilmaisottelu kotona. Päästään taas kotikentälle pelaamaan. Jatketaan siitä, mihin Seinäjoella jäätiin. Sullakin tilastojen mukaan kotiutusprosentti 100. Miten on lyönti osunut keppiin tällä kaudella? Se on ihan hyvin käynyt, mutta lyö viimeisellä laittaminen pysyy prosentit kunnossa. Mitä kuuluu Eetun peliä edeltävää illan ohjelma? Ollaan tuossa vähän pelattu Counter-Strikea porukassa, niin peli kulkee sitten seuraavana päivänä. No niin, tästä on hyvä lähteä peli. Kiitos. Kyllä, kiitoksia. Perttu Wester, sun alla vakuuttava voitto Seinäjoesta. Huomenna Imatra saapuu vieraksi. Millä mietteellä ottelu? Hyvillä mietteellä, että Seinäjoella pelattiin hyvin käytännössä koko peliä sekä siellä että ulkona. Ja siellä saatiin paljon onnistumisia ihankin positiivisesti. Se kannattaa kyllä huomisellekin ihan mukavasti. Ja sitten semmoinen pieni revanssihenki kuitenkin tuossa, että keveämmällä käyttiin tuossa Ukonniemessä ja siellä oltiin hyvin pelin päällä, mutta sitten alkoi Toni Kohonen show ja laittoi palloa väliin useamman kuin kerran ja sai Imatra kammettua sieltä voiton siinä pelissä, niin huomenna lähdetään sitä revanssia sitten täällä kotikentältä hakemaan. Niin millä aseen sitten Imatra ja Toni Kohonen huomenna otetaan kiinni? No, kyllähän pitää olla nollasta asti ulkona tiitteriä, että saadaan eteni, että IPV:tä mahdollisimman hyvin kuriin ja sitten takaisin pitää kestää myös, että sinne tulee varmasti paljon lyöntiä ja paljon hakevaa vapaiden kautta, että sieltä saadaan sitten niitä tarvittavia paloja pois ja tuommoinen oma raikas sisäpeli pitää uskaltaa lyöä ja senkin uhalla, että joskus kannattaa kopiiksi, niin rohkeita ratkaisuja, että ei tukehu sitten sisäpeli pelkkään näpertelyyn. Kyllä. Huomennahan on ilmaispeli, onko jotakin viestiä faneille? No joo, kyllä tietysti toivoisin, että kun pääsee Free Charge katsomaan peliä, niin siellä olisi paljon väkeä. Ja ottakaa ihmeessä myös kavereita tuttuja, jotka ei ehkä ole niin paljon pelispeleissä käynyt, niin mukaan vähän tutustumaan lajiin. Ja toivotaan, että saadaan sinne oikein kunnon möykkää, että tehdään siitä hyvää tapahtumaa yhdessä.